aika ovelasti. No vähän oli ovelasti. Ainahan näistä. Mutta sitten itäsuomalaisen mielestä tämä Tampereen murre on täysin käsittämätön. Niin, joo, kyllä. Niin. Se ei ole kauheasti. Se jo Hämeenkyrössä puhutaan, niin sekin on erilaista Hämettä kuin niin, Tampereella. Niin, kyllä. Näin se vaan on. Täällä vielä, nyt. Valmista miehiä. Siellä on toinen jääkerros. Tukit oli uponnut ja niitä tarvittiin nostaa ylös. Ja kun se oltiin laskettu, että kun puu kaadetaan, valmistetaan, viedään hevosella rantaan ja sieltä sitten uitetaan puoli kesää ja se uppoo. Kuinka paljon se tulee maksamaan? Niin niitä ruvettiin sitten jo pikkuhiljaa laskemaan sen kannattavuuden. Ja 38 sit oli tehty joku toi oikein nämä viskaalit, että paljon se prosentissa on ja paljon se maksaa. Siinä laskettiin, että tuommoinen 3-5, jopa 10% on hukkupuuta. Ja jossain Taivalkoskelta lähdettiin, Iin-Haminassa saattoi vielä 2-3 kesää, niin sehän oli suuri prosentti. Mikä puuta meni, niin sitähän pitää sieltä pohjastakin ruveta sitten ottaa jo ylöskin. Ja kun se heti otetaan ylös ja sahataan, niin se on riimaa tavaraa. Vanha perinne oli, että
uppotukkia otettiin tämmöisellä uittohaka. Tällä lyötiin reikä ja nostettiin. Ja syksyllä, kun tuli ensimmäiset jäät, että se miestä kantoi, ja siihen aikaan monesti oli niin kirkas jää, siinä tuli kuplaryhmä. Siellä oli varma tukki. Ja näillä nostettiin, ja Suomen järvethän on noin 3-5 metriä syviä. Niin tämmöisilläkin paljon pärjättiin. 20-luvulla jo kehittänyt työjohtaja Kuopios Aho tällaisen uittokuiskimen. Että tällä kun nyt sitten siellä pohjaa vedettiin ja siihen tarttu kukki, niin täältä vedettiin tällä noin vaijerilla ja silloin saatiin se ylös. Toinen versio on tässä tällainen harppuuna, laitapa se sinne sisään. Se laitetaan toi harppuunan tuonne sisään. Ja nyt lyötiin tukkiin se kiinni ja tuolla kolkutettiin, siinä noin kiristettiin, meillä hakattiin se kireelle. Ja noin, sitten otettiin tämä pois ja tuolla vorokkisysteemillä sitten kierrettiin se ylös. Tuossa oli tuo rissa, josta se on, ja Rituko kähevänä miehenä sitten pyörittää sitä. Niin tällä saatiin se nostettua ja se vaijeri meni tuossa. Varasin sitä, kun Leolla ei ollut sitä takapankossa muuta kuin karhu kettiinkin tämä tehtiin. Tuommoiset karhat sitten sen oli etu, ja takapankossa laukeavat. Ja kumpikin lyötiin toinen takapankossa, toinen takapankossa, karikat auki. Se on näkemisen arvoinen, kun laajan. Mä oon päivässä, että on tänne työsillä toinen.
Thank you.
siinä ei ollut. No, niin se. No nyt jos olisi vauhisti hyökkinyt menee, niin ehkä muutakin kuule. Kukaan ei säälinyt, joku toinen ajopuu.